Nuori nainen surmataan Isojoella 1953. Toinen pari vuotta vanhempi nainen kemissä 1955. Kaksi nuorta naista surmataan Heinävedellä 1959. Kaksi nuorta naista ja yksi nuori mies surmataan Espoossa 1960. Nuori nainen surmataan Turussa 1963 kymmenen vuoden aikana kahdeksan selvittämättä jäänyttä veritekoa pienessä, rauhalliseksi tunnetussa maassa. Hei kaikki kuulijat, Mulla on ilo toivottaa teidät tervetulleeksi Subjektiivinen todistaja podcastin toisen jakson pariin. Mä oon teidän juontajanne Sander, ja tässä podcastissa mä kerron teille tarinoita mysteereistä, murhista, rikoksista ja kaikesta eriskummallisesta sekä oudosta. Ja nyt ihan alkuun kiitokset Larsille ensinnäkin tuosta Berghainin tuoksuisesta tunnusmusiikista, minkä kuulitte alussa. Ja tämä tämänkertainen jakso tulee olemaan varmaan kaksosainen, koska matsku on niin paljon, mutta me julkaisen kuitenkin kaikki jaksot samaan aikaan. Nyt kuitenkin sisältö heti alkuun. Tämä tämänkertainen jakso sisältää kuvauksia murhista, seksuaalirikoksista, parisuuden väkivallasta sekä huumeiden käytöstä. kuunteluomalla luomalla vastuulla. Minkälainen kuva teillä hahmottuu mieleen miehestä, joka on ammatiltaan teurastaja ja maalari – mutta myös väitetysti keskitysleirivartija, vermahtiin sotilas Itärintamalla, sotavanki Siperiassa, KGBn ja Stasin agentti sekä sarjamurhaaja, jonka harrastuksina olivat muun muassa morfiini ja amfetamiini. No, tämä on saasmanin CV. Mutta kuka tämä Saasman sitten oli? Se me aiotaan nyt selvittää. Osa teistä on saattanut kuulla Han Saasmanin nimen jossa on tutustunut suomalaiseen rikoshistoriaan. Hän oli alun perin saksalainen, sitten Suomen kansalaisuuden saanut maalari, joka on ollut vuosikymmeniä yhdistettynä Suomessa tapahtuneisiin selvittämättömiin murhiin. Nämä murhat oli Kyllikkisaaren murha 1953, Elliman murha 1955, Ministeri onnettomuus 1956, Tulilahden kaksoismurha 1959, Bodomjärven kolmoismurha 1960 sekä Sirkkaliisa Valiuksen murha 1963. Toi alussa kuultu katkelmaan Matti Paloaron ja Jorma Palon kirjasta Luottamus tai kuolema. Kirjoittajista Matti Paloaro oli entinen KRP rikoskomissario ja Alibelehden entinen päätoimittaja. Jorma Palo taas oli lääkäri, joka kirurgisessa sairaalassa amanuenssina toimiessa joutui tekemisiin Hans Asman nimisen miehen kanssa, joka teeskenteli tajutonta ja tuli järven murhien jälkeen kynnenaluset mustina hoidattamaan epämääräisiä vaivoja. Lähteenä mä on käyttänyt Jorma -paloja, Matti Palaaron, Luottamus tai kuolema kirjaa, sanomalehtiartikkeleita, dokumenttisarjoja, ei vanhene koskaan ja murhan DNA ja tietysti aina ihanaa murhainfoa kaikkea lähdemateriaalia mä en ees enää muista, koska mä kirjaimellisesti käänsin koko internetin ympäri hankkien tietoa tämän Veijarin elämästä. Tavoitteena mulla oli selvittää, mikä Hans Aasmanin mytologiasta on totta ja mikä tarua. Tämä luottamus- tai kuolema-kirjan nimi tulee haastattelusta, jonka Hans Aasman antoi kuolivuoteellaan entiselle rikoskomissaariolle ja alibilehden päätoimittajalle Matti Paloaralle. Tämä kirja on keskeisin teos Hans Asmanin tarinassa ja mä oon pyrkinyt vahvistamaan tai todistamaan vääräksi Hansin tarinassa olevia asioita. Jorma Palo julkaisi vuonna 2003 kirjan Bodomin arvotus, jonka jälkeen hänet kutsuttiin heti KRPn kuulusteluun ja keskustelu murhista käynnistyi jälleen. Luottamus tai kuolema julkaistiin 2004. Kirja aiheutti paljon kuohuntaa Suomessa ja samoihin aikoihin vuonna 2004 nostettiin syytteet Bodomin järven ainoa selviytyjä Nils Gustafssonia kohtaan. Ennen kuolemaansa Asman oli pyytänyt Matti Paloaron alibista hänen luokseen vierailulle Ruotsiin. Paloar sai soiton Asmanilta ja hän oli puhelimessa vaatinut, että Paloaros saapuisi yksin ja jo heti seuraavana päivänä soitosta. Muuten haastattelu ei onnistuisi. Asman oli tosiaan jo 60-luvulla ryvetetty sen aikaisissa rikosotsikoissa ja Paloar tiesi hyvin, kuka tämä mies oli. Hans oli sanonut paloarolle näin. Asetan kolme ehtoa keskustelullemme. Julkisuuteen ei saa tulla sanaakaan ennen kuin kuolemastani on kulunut vähintään viisi vuotta. Oikea henkilöllisyyttäni, jos satut saamaan sen selville, ei saa paljastaa koskaan kenellekään. Myös tämän asuinpaikkani paljastaminen on kiellettyä. Haastattelun pohjalta syntyi sitten tämä 2004 julkaistu kirja Luottamus tai kuolema. Se piti sisällään Hansin itse kertomia tarinoita menneisyydestään sekä Paloaron keskusteluita Hansin vaimon Vienon kanssa. Vienon vaimo oli ollut 80- ja 90-luvulla yhteydessä Paloaron, kauan Hansia tämän eron jälkeen. Keskusrikospoliisin kantakirjaan on ollut se, että se on pelkkää fiktiota. Seuraavissa jaksoissa me käydään läpi Hans Haasmanin elämää lapsuudesta Saksan Hagenhaspesta hänen kuolivuoteelleen Danderyydin Ruotsiin ja selvitetään, oliko tämä kaikki totta, vai oliko Hans vaan huomion kipeä patologinen valehtelija. Nyt podcastin pariin. Hans Asman syntyi 9. joulukuuta 1923 Hagen Haspessa, Nurrain Westfalenin osavaltiossa, silloisessa Weimarin tasavallassa, nykyisessä Saksassa. Hansin isä Adolf Asman oli kohtalaisen menestynyt sekatavarakauppias. Hänellä oli kaksi veliä sekä sisko Margot. Isä osallistui nuorena kunnallispolitiikkaan sosiaalidemokraattien riveissä. Hän ei kuitenkaan noussut kovin korkealla hierarkiassa, joten Hitlerin päästöä valtaan natsit jättivät hänet rauhaan. Hän vihasi Hitleriä, toisin kuin poikansa Hans. Hans liittyi nuorena Hitlerjugendin salavanhemmiltaan. Hitlerjugend oli natsipuolueen nuorisoorganisaatio. Toisen maailmansodan alettua Tämä nuori idealistinen natsi tietenkin halusi päästä mukaan sotimaan. Hansin kertomat sotatarinat ja viralliset sekä omaisilta saadut tiedot ovat kovin ristiriidassa keskenään. Hans itse kertoi liittyneensä jo vuonna 1941 ollessaan 18-vuotias SS-joukkoihin. Sieltä tie vei Auschwitz-Birkenaan tuhoamisleirille vartijaksi vuonna 1942. Hans oli Hitler-fanaatikko ja uskoi tekevänsä oikein. Juutalaiset, romanit, Homoseksuaalit ja kommunistit olivat valtion vihollisia, jotka piti hävittää. Hans kertoi, ettei pitänyt lukua, kuinka monta vankia teloitti, mutta arveli luvun olevan lähempänä tuhatta kuin viittasataa. Toteuttaakseen näitä hirmutekoja, hän oppisi käyttämään morfiinia ja amfetamiinia mielen turruttamiseksi. Hansin sisällä heräsi kapinahenki tästä huolimatta. Oksennettuaan erään teloituksen jälkeen Hans siirrettiin asemalaiturille ottamaan saapuvia vankeja vastaan. Eräänä päivänä leirille saapui perhe. Perheeseen kuului 17- tai 18-vuotias tyttö nimeltä Heidi, johon Hans iski silmänsä. Hän järjesti hänet kevyisiin tehtäviin keittiön. Lopulta Hans pyysi hänet usein luokseen siivoamaan. Hän rakastui ja laati pakosuunnitelman. Heidi vaati, että hänen perheensä tulisivat mukaan, mutta Hanssin mukaan tämä ei ollut mahdollista. Perhe oli jo kuollut. Pakosuunnitelma tuli kuitenkin vartijoiden tietoon, ja Hans sai lähdön itärintamalle. Hans kirrosi Hitleriä, joka oli tehnyt hänestä murhaajan ja narkomaanin. Hän menetti uskonsa natsiaatteeseen. Kirjan mukaan Hans ei koskaan itse pystynyt myöntämään tekojaan, eikä halunnut käsittää holokaustin laajuutta. Myöhemmin vaimo Vieno kertoi Hansin heränneen öisiin painajaisiin. Tosi vuosia jatkunut amfetamiinin käyttö ei varmaan auttanut asiaa. Nämä kokemukset on olleet väitetysti syynä myöhemmin tapahtuneisiin murhiin ja muihin väkivallan tekoihin. Itärintamalta hän pakeni jossain kohtaa vuonna 1944. Operaatio Barbarossa, eli natsisaksan massiivinen hyökkäys Venäjälle, oli epäonnistunut. Saksan joukot olivat motissa tai perääntymässä. Hans liikkui Auschwitzista varastaman keskitysleirikartan mukaan, varastellain kuolleelta sotilaita asiakirjoja, jotta voisi esiintyä heinä. Königsbergin eli nykyisen Kaliningradin alueella divisioona, jonka mukana Hans oli liikkunut, jäi saarroksiin. Noin 50 000 miestä ja sotavangeiksi ja näin alkoi marssi kohti Uralia. Viimeisin varastettu identiteetti oli vääpeli Mart Assenbach. Ensin Hans päätyi Karagrandin leirille, jossa vietti vuoden. Tämän jälkeen hän siirtyi Tserepovitsin leiriin, joka sijaitsee Moskovasta itään. Königsberistä lähteneistä vangeista vain joka 20. mies selvisi, Leireillä jokainen mahdollinen vanki yritettiin värvätä vakoojaksi Neuvostoliiton hyväksi. Hans tietysti Hitler vihassaan tarttui tähän oljen korteen, joka mahdollistaisi myös nopeamman kotiinpääsyn. Hänet siirrettiin KGBn koulutuskeskukseen jossa hänen asemapaikakseen määrättiin Suomi. Koulutus itsessään kesti kolme ja puoli vuotta. Tässä koulutuskeskuksessa syntyi Hans Asman. Suomen matkaa varten papereihin laitettiin nimi Max Haase. Yhteyshenkilönä toimi Ingasteen Helsingissä. Hän sai pioneeri- ja laskuvarjohyppykoulutusta. Hän kertoo myös luovuttaneensa puna-armeijan marssioppaan Helsingissä John F. Kennedyn murhaajalle Lee Harvey Oswaldille. Oswaldin tiedettiin asuneen jonkin aikaa Helsingissä vuonna 1959 ennen hänen loikkaustaan Neuvostoliittoon. Asmanin mukaan Lee Harvey Oswald lavastettiin John F. Kennedyn murhaajaksi – CIAan eli Yhdysvaltain keskustiedustelupalvelun ja asetteollisuuden toimesta. Hän kehuskeli myöhemmin, että oli itse järjestänyt Oswaldin neuvostoliittoon. Hans pääsi takaisin kotiin 1950 muiden sotavankien mukana. Hans oli kuitenkin liian hyvässä kunnossa verrattuna muihin vankeihin. Perhe ei halunnut olla missään tekemisissä Hansin kanssa, koska epäilivät tätä vakoojaksi. Hagen Haspe jäi Länsi-Saksan puolelle ja Hansia uhkasi tuomio keskitysleirin rikoksista. Hän pakeni Berliiniin. Jossain näihin aikoihin hän alkoi tapailemaan Vienoa, tulevaa vaimoaan. Vuonna 1950 Vieno, silloin vielä Vieno Tapio, jätti puhelinvälittäjän työt Helsingissä ja muutti Saksaan. Hän oli opiskellut koulussa Saksaa ja halusi parantaa kielitaitoaan. Vieno päätyi kotiapulaiseksi Vaarendorfiin, missä työnantajana toimi amerikkalaisten miehitysjoukkojen majuriperheineen. Hän tapasi siellä ollessaan 29-vuotiaan Hansa Asmanin. Tätä tarinaa keskitysleirivartijana ei ole voitu todistaa olevan totta. Hansin asemapaikkakin oli vuonna 1943 Gutterslohin lentotukikohta. Tämä on vahvistettu muun muassa tukikohdasta maksetun sotilaspalkan kuitilla. Supon eli suojelupoliisin arkistojen mukaan Hans olisi liittynyt Vermahtiin eli Saksan sotavoimiin vuonna 1942, jossa hän saavutti vääpelin arvon. Nämä Supon arkisto avattiin vuonna 2020. Tästä voidaan sitten vetää johtopäätös, että keskitysleiritarinat oli ainakin täyttä puppua, mutta sotavankitarinat ei välttämättä niinkään. Oletettavasti hänet oli siirretty jossain kohtaa itärintamalle auttamaan epäonnistuneen operaatio Barbarossa jälkilöylyissä kun massiivinen Puna-armeija alkoi vyöryä idästä kohti Berliiniä. Supan arkisto paljastaa myös, että Hans oli sotettu kiinni neuvostosotilaiden toimesta 1945 Itä-Preussissa, Königsbergissä eli nykyisessä Kaliningradissa. Arkistojen perusteella ainakin kiinniotta paikka ja sotilasarvo pitää paikkansa. Toisen maailmansodan aikana oli kovin tavallista, että rintamalla jättiin heroiinia, morfiinia sekä amfetamiinia myös Suomessa kuuluisin näistä taitaa olla pervitin niminen lääke, joka sisälsi metaamfetamiinia. Itse asiassa maailman ensimmäiset tunnetut pirjöverit vedettiin talvisodassa. Kun kaukopartiomies Aimo Koivunen vahingosnialas alas kerrallaan koko pervitin paketin. Hanssin huumeharrastukset siis ainakin pitää paikkansa. Hans sitten kiikutettiin Uralvuorille krasniak tabinsk nimiselle leirille. Hans oli vapautettu vuonna 1950 ja saapui saman vuonna Saksan Münsteriin. Venäjän viranomaiset on luovuttanut Hansista jonkin verran tietoa. Niistä selviää vain Hansin vangitseminen ja vapautumisen päivämäärä sekä vankileirit, missä on vietetty aikaa. Epävirallisesti on kuitenkin kerrottu, että Hansista on yhdeksän sivuinen tiedosto, jossa kerrotaan kolmesta pakoyrityksestä ja sairastelusta. Tarina sitten kertoo, että Hans saapui Lyypekistä Helsinkiin laivalla vuonna 1952. Hän kantoi passia, jossa luki Max Haase. Passi oli saatu KGBltä. Suurin osa laivan matkustajista oli urheilijoita. Helsingissä nimittäin järjestettiin olympialaiset tuona kesänä. Niiden alun perin piti olla vuonna 1940, mutta sodan takia ne lykättiin. Edelliset olympialaiset oltiin pidetty Saksassa 1936. Hans oli käsketty etsimään satamasta kaksivärinen Noopel. Hän löysikin auton. Autossa istui iso mies. He tervehtivät, mutta molemmat olivat vähäsanaisia kumpikaan ei tuntunut luottavan toiseen. Kuitenkin selvisi, että tämä isokokonen mies oli hänen autokuskinsa. Antti nimeltään ja että hän olisi lainausmerkeissä yhtiön palveluksessa. Hans ja Antti keskusteli suomeksi. Hansin kielitaito oli erinomainen. Hän puhui saksaa, venäjää, suomea ja ruotsia. Hän oli oppinut kielet suomalaisilta sotavangilta, vankileireillä sekä KGBn koulutuskeskuksessa. Miehet sitten lähti kohti ravintola Espilää, jossa odotti Hansin KGB-kontakti Ingasteen. Hansin oli määrä saada siellä tehtävänanto Suomen komennukselleen. Mutta koko ajan leijui pelko vakoijista, eikä kehenkään voinut luottaa. Siksi tapaamispaikaksi valikoitu just kiireinen lounasravintola. Hans sai tietää enemmän tehtävästään Suomessa. Hänen tulisi matkustaa ympäri Suomea kirkkomaalarina. Tämä oli peitetarina, Oikeasti hän mittaisi siltoja ja niiden kantokykyä, tierumpujen sijaintia, teiden painorajoituksia, soiden kuntoa ja jäätymissyvyyttä. Eli kaikkea sitä tietoa, mikä olisi tärkeää hyökkäävälle sotajoukolle. Vielä 50-luvulla näitä tietoja ei saatu ilmakuvista. Toimeksiantonsa hän kävisi noutamassa Hietaniemen hautausmaalla sijainneista metallilieriöstä, eli kun on agenttikamaa. Myös operaatio Stella Polariksen toteuttaneiden asekkätkijöiden ja kätköjen etsiminen kuului työnkuvaan. Kolmas tehtävä oli vaimon hankinta, jotta alipirheellisenä maalausurakoitsijana olisi vedenpitävä. Hans oli itse kommentoinut, että tämä romanssi ei päättyisi hyvin. Hänelle oli kuulemma kehittynyt outoja tunteita vastakkaista sukupuolta kohtaan. No, tulevan vaimonsa Vienon hän oli siis tavannut jo Saksassa. Suomessa heidän tulisi esittää, etteivät he tuntisi toisiaan jos joku sattuisikin vahtimaan heitä. He olivat sopineet spontaanin tapaamisen Linnanmäelle. Siellä he vahingossa hivuttautuisivat toistensa viereen. Siellä he sitten sopisivat treffit ravintola Hungariaan. Se oli Hansin lempiravintola. Siellä hän tapasi istua jaloviinaa juoden, joka oli muuten Hansin lempijuoma, jos vodka ei ollut saatavilla. Hans ei kuitenkaan ollut kovin viinaan menevä, mutta amfetamiinin kyljessä se kuulemma meni oikein hyvin. Amfetamiinia Hans käytti pillerimuodossa, mutta morfiinia suonen sisäisesti. Suomeen tultuaan Hans asettu DDR-taloon Espooseen. Hans ja Vieno menivät naimisiin elokuun viimeisenä 1953. Naimisiin meno oli ehto työviisumin saamiselle. Suomen kansalaisuuden Hans sai vuonna 1959. Supon tiedoista selviää, että Hans oli tosiaan saapunut Suomeen vuonna 1952. Tästä hänen autokuskistaan Antista on spekuloitu paljon ja on ehdotettu, että hän olisi espoolainen maalausurakoitsija Antti Oksanen. Oksanen asui lähellä Aasmane ja Espoossa, ja tosiaan Hansin tiedettiin viettäneen paljon aikaa läpi vuosien tämän Antin kanssa. Ainakaan mitään tietoa tätä vastaan mä en löytänyt, eikä sitä ole erityisemmin kyseenalaistettukaan. Aikaisemmin mainittu yhtiö on viittaus joko kgb tai Stasiin, eli Itä-Saksan tiedustelupalveluun. Supon tiedoissa Hansin työpaikoiksi on merkitty useampi paikka, Näitä on Naviko Oy, Autoala, Y. Korteniemen Lattialiike ja HTH Oy. Freiburin sotaarkistosta löytyi tieto, että Hans oli asunut osoitteessa Hämeentie 26C48. Muita osoitteita Suomessa oli Veikankatu 9E8 Vallilassa ja Haaga-Vegen 54 Uplans Väsby Ruotsissa. Länsi- eikä Itä-Saksasta ei ole minkäänlaista osoitetietoja, vaikka Hansin tiettävästi tiedetään siellä majalleen ennen Suomeen tuloa 1952. Sodan jälkeen Suomessa tosiaan liikkuu runsaasti amfetamiini ja heroiiniä. Moni rintamalla näitä käyttänyt oli jäänyt koukkuun. On hyvinkin mahdollista, että Hansilla oli yhteyksiä amfetamiini- ja heroiinikauppaan. Sitten tämä liikkuva elämäntapa kirkkomaalarina tietysti mahdollistaisi hankinta- ja levitysorganisaation osana olemisen. Näitä aineita kyllä sai vielä 50-luvun lopulle myös apteekeista, koska heroinia ei tuolloin pidetty huumausaineena ja laiduduspillereissä oli amfetamiinia. Koska huumeongelma oli ensisijaisesti pääkaupunkiseudulla, on Hans voinut hankkia aineita apteekeista ympäri maaseutua Helsingin kahvilaelämää piristämään. Tämä kaikki on vain siis spekulaatiota, mutta ainakin se on fakta, että Hans oli suurimman osan elämästään morfiini- ja amfetamiinikoukussa. Miten sitten ne murhat? No, nyt mennään ensimmäisen tapauksen pariin. 17-vuotias Kyllikki Auli Saari katosi Isojoen kirkon kylässä 17. päivä toukokuuta 1953 ollessaan kotimatkalla. Hän oli tulossa hartaustilaisuudesta. Ennen katoamista hän oli ystävänsä Maju Ylihirvelän seurassa, kunnes heidän tiensä erosivat ennen Kyllikin kotia olevassa tienhaarassa. Viimeinen havainto Kyllikistä tuli tie- ja vesirakennushallituksen työmieheltä Jaakko Lähteenmäeltä noin kello 22.40 illalla. Kyllikki kohtasi murhaajansa noin kilometrin eteenpäin paikasta, jossa kohtasi tämän työmiehen. Katoamispaikka oli noin kaksi kilometriä siitä, missä hän oli eronnut ystävästään Maijusta, Isojoen Kristiinan tieltä päntäneille johtavan tien haarassa. Metsäsellä ja harvaan asutulla seudulla oli nähty kermanvärinen auto, jossa oli kaksi miestä. Toinen, auton ohjaaja, oli ollut tummatukkainen ja vieressään oleva mies leväkasvoinen ja ohjaaja pienkokoisempi. Tästä autosta on useampi silminnäkijä havainto ja se on monessa ohjelmassakin todettu fakta. Liittyisikö tämä kermanvärinen auto ja ne kaksi miestä jotenkin kyllikin katoamiseen? Kyllikin tunnettiin hyvä tapasena tyttönä. Hän oli kotipiirissä iloinen ja vilkas, mutta vieraiden seurassa ujo ja hiljainen. Kyllikin katoaminen sai aikaan ennen näkemättömän myllerryksen tiedotusvälineissä. Se oli maamme ensimmäinen rikostapaus, jota seurattiin päivästä toiseen. Ympäri Suomea tuli toimittajia tutkimaan ja kyselemään. Myöhemmin kyllikin hautojaisiin osallistui jopa 25 000 ihmistä. Etsintöihin osallistui yli 600 ihmistä. Suuri etsintäjoukko joutui kuitenkin pettymään. Kyllikistä ei löytynyt jälkeäkään. Tieltä kuitenkin löydettiin merkkejä auton jarrutuksesta ja kääntämisestä sekä miesten jalkineiden jättämien jälkiä. Päivät ja viikot vierivät, kului muutama kuukausi, kunnes kaksi lakkoja poimimassa ollutta naista löysi kyllikin polkupyörän. Se oli opotettu suon silmään. Siitä oli poistettu venttiilit renkaista. Tästä voitiin päätellä, että oli tapahtunut rikos. Ohjaustanko oli jonkin verran vääristynyt, mutta muita törmäyksen jälkeä siinä ei ollut. Pyörä ei ollut aikaisemmin löydetty, vaikka etsintöjä tehtiin miinaharavalla. Oletus on, että suon silmäkin oli niin täynnä vettä kevään jäljiltä, että pyörää ei löytynyt. Saman vuoden lokakuussa löytyi tien varrelta oikean jalan kenkä ja sen sisältä miehen trikoosukka ja naisen kaulaliina. Kyllikin sisar tunnisti kengän ja kaulaliidan kadonneen vaatteeksi, mutta sukan omistaja jäi tuntemattomaksi. Omituisemmaksi löydön tekee kuitenkin se, että sukka ja kaulaliina oli sidottu mustalla villalangalla kenkään. Sukka oli noin 100 metriä pyörän löytöpaikasta. Pari päivää myöhemmin lähti noin 400 ihmistä taas etsimään kyllikkiä. Etsinnöissä auttamassa ollut nuorukainen nimeltä Ilmari Hietaja, kiinnitti huomionsa kuivuneeseen mäntyyn, joka oli pystyssä näreessä. Hän päätti kiskaista sen käteensä ja ilmoille tuli mädäntyneen ruumiin haju. Sen alta löytyi kyllikin ruumis kaivettuna mättääseen. Hän myös huomasi kepissä puukon jäljet. Myöhemmin selvisi, että nämä männyn vuolujäljet oli tehty vasemmalla kädellä. Tämä ei ole suinkaan ainut tapaus, missä nämä vasemmalla kädellä tehdyt vuolujäljet tulee esille. Suohauta itsessään oli taidokkaasti naamioitu. Kylikillä ollutta rannekelloa, kankaista rahakukkaraa tai virsikirjaa ei koskaan löydetty. Ruumis oli niin pahoin maatunut, että kuolinsyyntä ei ollut voitu varmaksi todeta. Vasen poskilu oli murtunut, sisäilimissä oli havaittavissa teräasella aiheutettuja pistojälkiä. Kuolin syynä pidettiin tylpäesineen iskua kasvoihin ja puukonpistoja vartaloon. Sen aikaisilla menetelmillä ei pystytty olemaan varmoja, että oliko kylkille tehty myös seksuaalista väkivaltaa. Kylkin hautoja pidettiin Isojoen kirkossa lokakuun 25. päivä 1953. Niihin osallistui yli 25 000 henkilöä. No mutta miten Hans sitten liittyy saaren murhaan? No, mä kerron teille aikaisemmin, että Hansin vaimo Vieno, heidän eron jälkeen, oli usein yhteydessä tähän Alibin rikostoimittaja Matti Paloaroon. Vieno kertoi, että hän ja Hans oli ollut vierailemassa Kauhajoen päntäneellä Vienon vanhempien luona toukokuussa 1953. Hans oli sitten lähtenyt iltapäivällä autoajelulle Antin kanssa. Vieno sitten alkoi epäillä miesten osuutta asiaan, luettuaan kyllikin katoamisesta sanomalehdestä. Olihan heillä just samanlainen kermanvärinen auto, kun silmin havainnot oli kertoneet. Aluksi Vieno torjui ajatuksen kokonaan, sillä Hans oli kertonut, että hän ja Antti olisi menneet katsomaan Isojoen, Karjoen, Karjoen Karvia ja Kauhajoen kirkkoja ja suunnittelemaan maalausurakoita. Hans sitten saapui tältä reissulta kotiin vasta aamuyöstä ja pysyi Vienon vanhempien luota, Tämä oli vienon mielestä outoa, sillä hän oli alunperin perin kertonut, että hankki vierailun ajaksi oman majapaikan. Toinen piirre kuitenkin oli, että Hans oli kadottanut toisen sukkansa ja hänen kenkänsä olivat märät. Kyllikki haudattiin suohautaan ja paikan lähistöltä löytyi miesten sukka. Tämä sukka ja se naisten kaulaliina oli sidottu mustalla villalangalla kenkään, kuten mä jo tuossa aikaisemmin mainitsin. No, muutama päivä oli kulunut tästä märkäsukka-episodista ja miehet lähti uudelle ajelulle mukana rautalapio. Vieno sitten vähän ihmetteli tätä Hanssille ja kysyi, että miksi lapio? Hans selitti, että sillä voi tarkastella kirkon seinän maalia korkeammalta kuin seisten. Näkee kuinka herkästi maali irtoaa. Mä keksin itse ainakin hyvän välineen, joka on ehkä vähän hyödyllisempi tuohon käyttöön. No, Vieno oli myös kertonut, että auton vieressä seisoessaan hän oli huomaavinaan etuosassa autoa pieniä lommoja, kuin se olisi törmännyt johonkin. Hän siis oletti, että jos Hans olisi tehnyt tämän kyllikin murhan, niin se ei ollut suunniteltu, vaan onnettomuus, joka piti peittää naamioida. Hansin kertoman mukaan pariskunta myös osallistui kyllikin hautajaisiin, missä huimat 25 000 ihmistä oli saattamassa kyllikkiä hänen viimeiselle matkalle. Paloaron mukaan Hans oli myöntänyt hänelle, että kyllikin kuolema oli Vahingossa tapahtunut yliajo. Seuraava on suora lainaus Hansa Asmanilta. Hänen kuoli vuoteeltaan. Yhden asian voin kuitenkin kertoa heti, koska se on vanhin ja tavallaan vahinko, joka piti peittää. Muuten retkemme olisi paljastunut. Vaikka ystäväni oli hyvä ajaja, vahinkoa ei voinut välttää. Tietänyt mitä meinaan. Paloro itse päätteli, että Asman tarkoitti kyllikin saaren tapausta. Auton kuljettaja olisi törmännyt autollaan saareen vahingossa, mutta jälkien peittämiseksi miehet olisivat lavastanut tapauksen murhaksi. Silminnäkijät puhuu siitä kermanvärisestä autosta, mutta autoteoria ei ole aukoton. Monet silminnäkijä havainnot on ristiriidassa toistensa kanssa, ja auto on nähty aika monessakin eri paikassa. Kyllikin perheen naapurissa asunut Valma Hautaniemi näki kermanvärisen Fordin ajavan kauhajoen suunnalta kohti Isojokea kello oli tuolloin arviolta 2240-2300. Noin 20 minuutin kuluttua auto oli palannut takaisin Kauhajoen suuntaan. Läheisestä Uuron kylästä kotoisin oleva Sylvi Hauskaviita kertoi istuneensa mökkinsä portailla tyttärensä kanssa, kun ohitse oli ajanut vaalea auto, joka oli tulossa pääntäneeltä päin ja jatkoi isojain suuntaan. Hänen mukaansa auton tavaratilassa näkyi polkupyörän rengas. Havainnon kermaväriset Fordista tekivät myös kaksi moottoripyöräilijää. Kyllikin katoamisyönä ei tuolla päin muita autoja liikkunut, mutta muistatteko vielä sen työmiehen, joka oli viimeinen tiettävästi kyllikin tavannut? Hän oli tulossa Heikkilänkylän suunnilta eikä havainnut kotimatkansa aikana yhtään autoa. Hansia ja Anttia ei tuona yönä kukaan tunnistanut varmasti. Kukaan ei myöskään tutkinut Hansin auton renkaiden kuviointia, Niihin jarrutus- ja kääntämisjälkiin, jotka löytyi katoamispaikan lähistöltä. Mitä sitten tulee siihen Hansin märkäsukkaepisoodiin, niin sille ei löytynyt mitään järkevää selitystä vienon mukaan. Kun pyöräsit myöhemmin löydettiin, oli sen pinnoissa ruostejälkiä ja se oli ehjä lukunottamatta sen oikealla puolella olevia hankaumia ja naarmuja. Tämä sitten pudotti pohjan teorialta, jonka mukaan kyllikki olisi tullut jonkun autohurjastelijan yliajon uhriksi ja yleinen mielipide alkoi kallistua väkivaltaiseen henkirikokseen. On myös huomioitava, että aikamoisen työn on Hans ja Antti päättänyt tehdä, peittääkseen yliajon. Kiinni jäämisen riski surenee moninkertaiseksi, kun aletaan leikkimään hautausurakoitsijoita yliajon jälkeen. Supon tiedoista selviää, että Hans saapui Suomeen ensimmäisen kerran olympiavuonna 1952, mutta palasi Saksaan kisojen jälkeen. Suomeen Hans palasi vasta heinäkuussa 1953, kaksi kuukautta kyllikin murhan jälkeen. Tosin, jos Hans olisikin ollut kgb agentti, ei väärän passin käyttäminen olisi mikään ongelma ollut. Ja hänellä myöhemmin tiedettiin olevan hallussaan useita passeja samaan aikaan. Ja lisäksi tarinan kantavalla voimalla Vieno Aasmanilla ei ollut koskaan sukulaisia lähelläkään pääntänettä. Mitä tulee siihen Hansin sukkaan, niin mä oon itse ainakin positiivinen siitä, että näihin aikoihin monikaan mies ei pessy pyykkejään itse, joten se selittäisi, miksi Vieno tämän muisti. Toisaalta voidaan todeta, että Vienon tarinoiden todenperäisyyttä ei ole aina voitu todistaa. Ne perustu suurimmalta osin asioihin, joita hän oli paro, palo, mutta on käynyt ilmi, että Karvian, Kauhajoen, Isojoen ja Karijoen seurakunnissa ei ole tehty yhtään maalaustoimenpiteitä vuonna 1953, eikä Hansa Asmanin tai Antin nimeä löydy yhdestäkään toimenpidesopimuksesta. Sinänsä tämä voisi olla mahdollisesti todiste siitä, että Hans olisi puuhaillut matkoillaan jotain muuta kuin mitä on virallisesti kerrottu. Kuten jos muistatte, niin tämä kirkkomaalausurakan suunnittelu oli juuri se, mitä Hans ja Antti teki tuona katoamisiltana ja yönä. Kylkisaaren murhasta on epäilty monia ihmisiä, kuten Isojoen kirkkoherra Kauko Kanervoa nimettömäksi jäänyttä 51-vuotiaista paikallista miestä, joka kuoli mielisairaalassa joskus 60-luvun lopulla. Suohadan löytöpaikalle on pystytetty muistomerkki, joka on vielä tänäkin päivänä paikallinen nähtävyys. Hansin vaimo Vieno muisteli paloarolle myös toista omituista tapausta, Nimittäin Ellimaria Immon surmaa, joka oli tapahtunut 7. joulukuuta 1955. elli Maria Immo oli noin 20-vuotias kemiläinen nuori nainen, joka oli tiettävästi palaamassa työväentalossa pidetyistä tansseista. Siellä häntä tanssiti monenotteisen mies, jota kukaan tansseissa mukana ollut, ei ollut ilmoittanut tuntevansa. Kotimatkalla hän erosi toveristaan ja ilmoitti menevänsä kotiin. Pikkupojat löysivät Ellin ruumiin hänen kotiportaansa läheltä parin metrin päässä polulta, missä näkyy myös taistelun jälkeä. Surmaajan on täytynyt olla raivon vallassa, sillä näin selosti tapahtumia joulukuun kahdeksas päivä ilmestynyt kemiläinen Pohjolan Sanomat lukioilleen. Neitonen murhaajan nuhriksi kemin ristin kankaalla. Elli Immon kimppuun oli ilmeisesti hyökätty yllättäen takapäin. Hyökkäjä oli iskenyt tyttöön viiltohaavoja oikealle puolelle kaulaan sekä pistohaavan oikean korvan taakse, josta aiheutunut verenvuoto oli lääkärin lausunnon mukaan aiheuttanut kuoleman. Tapauksesta ei ole epäilty ketään vakavasti, mutta tanssivierailta kerättyjen tuntomerkkien perusteella hän saattoi olla Hansa Asman. Jossain lähteistä tuntomerkkeihin kuului ulkomaalainen vivahde puheessa. Vienon huoli oli tällä kertaa se, että Hans oli juuri tuona yönä Kemissä, hän oli ollut monta päivää matkoilla ja kertonut menevänsä tapaamaan Reino Järvisen, kemijärveläisen sotavankileirikaverin. Ainoa puna vangiksi ottama suomalainen Reino Järvinen on kuitenkin asunut Keski-Suomessa eikä koskaan Kemijärvellä tai muualla pohjoisessa. Kyllikkisaaren ruumiin löytymisestä oli kulunut vain kaksi vuotta. elli Immon murha on jäänyt lähes tyystin ilman huomiota. Se jäi täysin Kyllikkisaaren ja myöhemmin tapahtuneen tulilahen murhien jalkoihin. Rikospaikalta löydettiin puukon tuppi ja suurikokoiset miehen hiihtokengän jäljet. Muita jälkiä Ellin murhapaikalla ei ollut. Murhan motiivia on spekuloitu, mutta yksi niistä saattoi olla se, että Ellin isä oli poliisi. Kemissä nimittäin tapahtui 1949 niin sanottu Kemin veritorstai, jossa poliisit hajottivat puunjalostusteollisuuden työntekijöiden lakon. Kahakan aikana sai surmansa kaksi lakkolaista. Vielä omituisemmaksi tämän silmittömän veriteon tekee se, että seuraavana päivänä saapui ruskeaturkkinen nainen Ellin koululle. Hän oli kävellyt luokan ovelle ja alkanut laskemaan oppilaita sormella osoitellen. Hän oli vinkannut muutamalle oppilaalle silmää. Ellin luokan muut oppilaat olivat kertoneet hänen sanoneen, että kaikki eivät olekaan saapuneet. Tämän jälkeen hän oli poistunut. Tätä naista ei ole koskaan pystytty tunnistamaan. Rikostoimittaja Hannes Markkula kertoi kirjassaan murharikostoimittajan silmin Matkastaan kemiin 1972. Siellä vaadittiin Ellin murhan tutkimusten aloittamista uudelleen. Uusinta tutkimuksen vaatioina olivat kemiin poliisilaitoksen entiset työntekijät. He väittivät, että esitutkinta oli tehty hutiloiden. Mitään motiivia veriteolle ei ollut löydetty. Rikokseen sekaantuneita henkilöitä oli heidän sanojen mukaan suojeltu Poliisit Juho Tepponen ja Pekka Vitikka sekä vanginvartija Tauno Moilanen vihjasivat epäsuorasti, että rikostutkinnassa olisi aikoinaan suojeltu määrättyä tahoa. Moilanen ja Tepponen kertoivat, että eräs poliisiviranomainen oli suhtautunut välttelevästi koko murhatutkintaan. Suoranaisia laiminlyöntejäkin heillä oli esittää. Epämääräisenä motiivina todettiin, että Elli Immo oli tiennyt jotain negatiivista poliisin toiminnasta. Kokonaistilannetta häiritsi se, etteivät poliisilaitoksen vanhat työntekijät koskaan uskaltaneet tehdä virallista vaatimusta tutkimusten käynnistämiseksi. Niinpä väitteet vaijettiin kuoliaaksi. Ja henkirikos, murha, on edelleen selvittämättä. Luottamus- tai kuolemakirjan kirjoittaja Matti Paloaro ei itse uskonut Hansin syyllisyyteen. Jos tälle eliiman murhalla nyt jotain Hansa Asman yhtymäkohtia ja motiiveja pitäisi kaivella, niin tässä voisi olla mahdollinen KGBn kosto-operaatio kemin No, ehkä ei kuitenkaan. Kuolivuotellaan Hans otti oma-aloitteisesti puheeksi tapauksen, johon häntä ei ollut missään yhdistetty. Hän sanoi seuraavasti. Tiedän, miten ministeri Penna Tervo antoi ratkaisevan äänen presidentinvaaleissa ja kuoli kahden viikon kuluttua. Tähän lisäten. Tein vain vähän. Eli ansioluettelo täyttyisi nyt sitten poliittisellakin murhalla. No, katsotaan. Tämä kyseinen tammikuussa 1956 pidetty presidentinvaali oli kuuluisa siitä, että maalaisliiton Urho Kekkonen voitti sen ennakkoidutusten vastaisesti. Kekkonen pysyi presidenttinä aina vuoteen 1982 asti. Voittajaksi ennustettiin ennen vaaleja Karl August Fagerholmia, sillä valitsijamiehistön äänten piti olla hänen edukseen. Valitsijamiesvaaleissa 300 valitsijamiestä valitsi presidentin. Itse valitsijamiesäänestys poistui vasta vuonna 1994, kun tasavallan presidentti valittiin suoralla kansanäänestyksellä. Silloin Martti Ahtisaaresta tuli ensimmäinen kansanäänestyksellä äänestetty presidentti. Kekkonen voitti 1956 pidetyt presidentinvaalit äänin 151 puolesta ja 149 vastaan. Joku SDP-valitsijamies oli siis pettänyt oman puolueensa, mutta kuka ja miksi? Salasesta lippuäänestyksestä huolimatta SDPllä oli tapana näyttää vierustoverille äänestyslippu ennen lipun pudottamista uurnaan. Näin varmistettiin, että kaikissa luki Fagerholm. Kenenkään SDPn edustajan ei oltu todettu antaneen ääntä Kekkoselle. Silti joku oli onnistunut huijaamaan. Alkuperäisistä asiakirjoista on varmistettu, että Neuvostoliitto oli päättänyt järjestää Kekkosen presidentiksi epäluotettavana pidetyn Fagerholmin sijaan. Tämän tehtävän oli väitetysti saanut KGB. On yleisesti tiedetty, että KGB ainakin painosti Kekkosen puolesta. Mistään suorista toimista ei ole mitään todisteita. Luottamus- tai kirjassa kerrotaan seuraavasti. Organisaation eli yhtiön eli KGBn toimesta – Penna Tervolle annettiin ylimääräinen, taitavasti väärännetty vaalilappu, jolla hän todisti kirjoittaneensa Fagerholmin nimen. Mennessään puhemiehen pöydällä olleelle vaaliurnalle hänen oli helppo vaihtaa se Kekkosen nimellä varustettuun aitoon lappuun. Historioitsija ja Suomen kommunistisen puolueen poliitikko Kimmo Rentola oli kertonut KGBn olleen riemuissaan Kekkosen valinnasta. Kekkonen oli väitetysti luvannut Tervolle jopa pääministerin paikan. Kuitenkin kuukauden kuluttua äänestyksestä sattui merkillinen onnettomuus. Tolo helmikuisen sunnuntaina Tervo oli matkalla Aulangolta Tuusulan tietä kohti Helsinkiä, kun Tervo törmäsi järvenpään lähellä vastaan tulleeseen autoon ja sinkoutui lumivallin päälle. Auto iskeytyi vielä tien vieressä olleeseen puuhun. Tämän johdosta miehet putosivat ulos autosta, kun törmäyksen voimasta kaikki auton ovet aukesivat. Kyydissä oli ollut myös toinen mies takapenkillä pennan vieressä, tuohon aikaan autoissa ei ollut nastutettuja talvirenkaita eikä turvavöitä ollut sitäkään vähän. Moni ihmetteli, että miten molemmat ovet oli auenneet niin helposti ja myös sitä, miksi heitä kuskanut mies pääsi myöhemmin tasavallan presidentin kuskiksi. Hän toimi työssä eläkeikään asti. Onnettomuuden poliisitutkintapöytäkirjaa kuulusteluineen ja tapahtumapaikkapiirroksineen ei ole löytynyt, vaikka poliisi teki siihen aikaan tarkat piirrokset jopa peltikollareista ne on täysin kadonneet. Mutta mitä tarkoitti Hansin sanonta, tei vain vähän? Voi olla, että ei yhtään mitään, mutta Hansin kertomus viittaa siihen, että onnettomuuskin olisi ollut KGB-järjestämä. On mahdollista, että Hansin erityisosaamisella olisi mahdollista käsitellä virka ovellukkoja. Entä kuka tämä toinen autosta pudonnut mies oli? Siitä ei ole mitään tietoa. On kyllä totta, että kylmän sodan aikaan kekkosta epäiltiin kgb agentiksi ja Vähintään, että hänellä olisi kytköksiä sinne päin. Neuvostoliitosta länteen loikanneet KGB-agentit on myös vahvistaneet tämän jälkimmäisen ainakin todeksi. Kekkonen tosiaan tapasi usein KGB-agentteja Helsingissä. Toisaalta Kekkosella oli samanlainen suhde myös länteen. Hän tapasi pääosin brittien MI6-agentteja. Pennätervon onnetta, mutta koskeneen arkiston avautuminen alkuvuodesta 2006 ei kuitenkaan tukenut murhateoriaa millään tavalla. Oli kulunut kuusi vuotta saaren murhasta, kun Tulilahdella Heinävedellä katosi kaksi nuorta naista. 21-vuotias sairaanhoitajaoppilas Eina-Maria Nyyssönen ja 23-vuotias toimistoapulainen Riitta Oliki Pakkanen oli päättänyt tehdä polkupyörillään pitkän kesälomamatkan. Hän lähti kotikaupungistaan Jyväskylästä 18. päivä heinäkuuta kohti Savoa ja Pohjois-Karjalaa. Viimeinen varma havainto tuli matkustajakodista Polvijärveltä, jossa naiset olivat työpyöneet 26-27 heinäkuuta. Tulilahden leirintäalueelle heidän arvellaan saapuneen heinäkuun 27. päivä illan suussa. Tarkkaa ajankohtaa on vaikea määritellä, sillä noihin aikoihin alueella ei ollut mitään kirjanpitoa vieraista eikä siellä myöskään ollut vartio. Ei ne ole lähettänyt kotiin postikortin kolilta jossa kerrottiin, että he käyvät vielä varkaudessa ja lupasivat palata kotiin 30. heinäkuuta mennessä. Kun heistä ei kuitenkaan ollut kuulunut elokuun kolmanteen päivään mennessä mitään, päättivät omaiset tehdä katoamisilmoituksen. Kyllikki Saaren ja Elliimon murhat olivat vielä tuoreessa muistissa ja epäilyt mahdollisesta henkirikoksesta heräsivät. Katoamisilmoitus tehtiin kuitenkin liian myöhään surmaajan kiinni saamiseksi. Postikulki kulki hitaasti ja puhelimi ei tähän aikaan ollut maaseudulla kuin harvakseltaan. Naisia etsittiin alunperin varkauden suunnalta, koska sinne heidän tiedettiin matkanneen. Kuitenkin 10. elokuuta vajaan kahden viikon kuluttua katoamisesta kaksi heinäveteläistä nuorta miestä nimeltä Keijo ja Heikki kävivät kertomassa poliisille, että he olivat tavanneet naiset Tulilahden leirintäalueella. Miehet olivat käyneet tapaamassa enää Riittaa moottoriveneellään leirintäalueella, he kertoivat viettäneen iltaa nuotiolla istuskelle ja, ja he olivat tehneet naisille tuokkoset. Paikalta he olivat poistuneet noin kello 10 aikoihin. Leirintä alueella ei muita vierailijoita ollut. Epäilyt tietenkin kohdistuneihin miehiin ja heidät pidetettiin. Poliisi sulki heidät aika nopeasti kuitenkin pois syyllisten listalta. Voittiin olla varmoja, ettei heillä ollut mitään tekemistä naisten katoamisen kanssa. He olivat olleet illan jälkeen koko viikon metsätöissä, eivätkä he olleet tienneet, että naisia edes etsittiin. Nämä miehet oli viimeiset, Eini ja Riitan elävänä nähneet. Seuraavan päivän miehet oli päättäneet mennä katsomaan naisia uudelleen, vaan huomatakseen, että leirialue oli aivan tyhjänä. He kuitenkin kertoi poliisille, että epäilyttävän näköinen mopomies oli nähty lähistöllä. Nyt siis tiedettiin, että mistä alkaa etsimään naisia. Etsintöihin osallistui poliiseja, paikallisia, vapaaehtoisia sekä varusmiehiä. Etsintöjä oli kulunut kolme viikkoa. Tulilahti oli haravoitu reilu viikon, kun ruumiit löytyivät viimein 21. elokuuta. Varusmies Mauno Kiviaho huomasi etsintöjä tehdessään maassa kuusen taimen, joka oli tyvästä vuoltu. Hän muisti, miten kyllikki saari oli aikoinaan löydetty. Hän nykäsi taimea ja kauhuksen huomasi, että se lähti irti. Kaikki etsijät jähmettyivät pelosta naisten ruumiit oli löydetty. Naiset oli haudattu lähelle vesirajaa märkään paikkaan tehtyyn suohautaan, joka oli noin 20 metrin päässä teltasta raskaan ja upottavan taipaleen takana. Mikkelin läänerikospoliisi totesi, että toista uhria oli lyöty päähän jollakin tylpällä esineellä ja toista oli hakattu puukolla kuin raivon vallassa. Einen ruumis oli riisuttu alasti, mutta kyse ei ollut kuitenkaan seksuaalimurhasta, sillä kumpaakaan naista ei ollut raiskattu mutta naisten koskemattomuudesta liikkuu ristiriitaista tietoa riippuen lähteestä. Luottamus- tai kuolemakirjan toisen kirjoittajan lääkäri Jorma Palon mukaan tytöt olisi raiskattu. Aake Jermo kirjassaan murhaivan hänen koskaan puolestaan kertoo, ettei kummallekaan tytölle oltu tehty sukupuolista väkivaltaa ja että he olivat täysin koskemattomia. Myös Hannes Markkula kirjassaan suomalainen murha toteaa saman asian. Hauta oli naamioitu taitavasti, sen päällä oli lapioitu erikseen irrotettuja turpeen palasia. Haudan päällä oli kuusen taimi, joka oli katkaistu puukolla. Puukon terästä oli jäänyt mikroskooppiset pienet naarmut, joiden perusteella oltiin päätelty, että puukon käyttö oli vasenkätinen. Uuu, kuka muistaa vielä sen vasemman käden vuolujäljen Kyllikkisaaren suohaudalta. Naisten polkupyörät löydettiin Kermajärven pohjasta. On väitetty, että pyörät olisi upotettu syvimpään kohtaan järveä, mutta asia ei ollut aivan niin. Pyörät oli kyllä upotettu aika taidokkaasti kohtaan, jossa veden syvyys oli noin kolme metriä. Syvimmillään tulilahti oli viisi metriä. Etsinnöissä löydettiin heidän telttansa, huopansa, kenkänsä ja pieni joukko tarveesineitä. Kateissa olivat kellot, riitan kamera ja molempien rahat. Samanlaisia pikkuesineitä oli kateissa kyllikki saarelta. Hansin vaimo Viena huolestui Eine ja Riitan katoamisesta, koska tässä oli samantapaisia piirteitä kuin Kyllikin kuolemassa, jonka tekijäksi hän Hansia epäili. Hans oli muutama vuosi aikaisemmin saanut urakan kirkon maalaamisesta Etelä-Savossa. Hän oli ihastunut kauniiseen seutuun järvinä ja ja vietti kesää heinäveden piteessä, Myös heinäveden leirintäalueella Kermajärven rannalla. Kesä oli harvinaisen lämmin ja kaunis. Vieno pelkäsi, että Hansilla saattoi olla jotain tekemistä asian kanssa. Hans oli ollut päiväkausia poissa kirkkoja maalaamassa. Vieno sitten soitteli eri pitäjiin, mutta yhdenkään kirkon maalausurakka ei pitänyt olla Heinäveden suunnassa työn alla. Ja kuten mä aikaisemmin kerroin, Hansin nimeä ei löydy mistään minkään kirkon toimenpidesopimuksesta, eikä mitään todisteita, että hän olisi koskaan kirkkoakaan maalannut Suomessa. Tulilahden murhista pääpäilyksi nousi Munsalasta, ruotsinkieliseltä Pohjanmalta kotoisin oleva Runar Holmström. Runar oli naimaton työmies, joka oli syyllistynyt varkauksiin, mutta väkivallan tekoja hänelle ei ollut tilillään. Häntä pidettiin myös hiukan omituisena ja hänen kerrottiin esimerkiksi varastelemaan naisten vaatteita pyykkinaruilta. Runarki oli nähty ajamassa mopolla Itä-Suomessa, ei kuitenkaan tulilähden leirintäalueen lähistöllä, Holmströmin keksi syylliseksi Kyllikki Saarenkin katoamista tutkinut Axel Skugman. Ruunarin veli Arne oli ilmoittanut poliisille, että Ruunar olisi teon takana. Ruunar vangittiin murhista epäiltynä. Yhteensä 16 ihmistä oli nähnyt sinisellä mopolla ajaneen miehen Koli Heinävesi Akselilla. Tuntomerkkeinä oli päivettyneet kasvot ja päässä lippalakki. Myös muut tuntomerkit vaihtelivat. Milloin hänellä oli ollut salkku ja milloin muuta tavaraa kyydissä oikeudessa ei kukaan pystynyt tunnistamaan varmasti ruunaria täksi Ruunar Holmström tietenkin kiisti syyllisyyden. Kaksi läänerikospoliisin ylikoistaapelia todisti oikeudessa, että Holmström oli tunnustanut heille poliisiautossa matkalla Vaasasta Heinävedelle, että oli seurannut naisia mopollaan. Hän ei kuitenkaan myöntänyt surmanneensa naisia. Virallisissa kuulusteluissa Ruunar kielsi jyrkästi tällaisen tunnustuksen. Holmström oli oikeakätinen ja taimen katkaisija vasenkätinen. Holmströmin hallusta löydetty puukko sopi vain noin 8 millin osalta vuolujälkiin. On myös hieman omituista, että murhaaja säilyttäisi tekovälineen, vaikka oli muuten tehnyt niin kovasti töitä teon peittämiseksi. Runarin hallusta löydettiin myös sairaanhoitajalehtiä ja naisten alushousut. Toinen uhreista, Eine, toki oli sairaanhoitaja-opiskelija ja tilasi tuota kyseistä lehteä, mutta Kyseinen lehti oli julkaissut samaan aikaan, kun naiset oli matkalla. Se ei siis voinut olla heiltä anastettu. Palataan siihen vuolujäljen kätisyyteen. Kun pohditaan sitä, kumpi kätinen murhaaja on ollut, niin Kyllikisaaren saaren tapauksessa kuin Tulilahdessa vuolujälki oli tehty vasemmalla kädellä. Mutta on muistettava, että 60-luvulla Suomessa ja tätä aikaisemminkin vasenkätiset oppilaat pakotettiin käyttämään oikeaa kättä. Moni oppi ainakin jollain tapaa kaksikätiseksi. Eli kuinka suuri todistusarvo näillä vuolujäljillä siitä syystä voikaan olla? Kyseenalaistettiin myös, että olisiko pienkokonen noin 160 senttiä pitkä mies pystynyt parissa tunnissa, aika jonka hän oli saanut olla yksin siellä leirintäalueella, pystynyt raahaamaan uhrinsa paikasta toiseen, hautaamaan heidät lähelle vesirajaa, kaivamaan ja naamioimaan haudat huolellisesti ja vielä noutamaan veneen sekä upottamaan polkupyörät järven pohjaan tähän seikkaan vetos myös puolustus. On kuitenkin huomioitava, että ruunar oli kohtuullisen vahva pituudestaan huolimatta. Tätä tulleet kaksi poliisia joutui tekemään suuren työn, että vastarintaa tehnyt ruunar saatiin käsirautoihin. Poliisin tekemässä kokeessa yksi vahva mies selviytyi tehtävästä annetun ajan puitteissa, mutta hänen oli koko ajan tiedettävä tarkasti, mitä teki. Murha itsessään oli tehty silmittömän raivon vallassa. Vaikutti siltä, että Poliisilla oli paineita tuomita Holmström, koska Elli-Maria immo ja Kyllikki Saaren murhat jäivät ilman tuomioita. Runner tuotiin oikeussaliin isoissa kahleissa ja jalkaraudoissa kuin luomaan kuva vaarallisesta murhaajasta. Puolustusasianajaja Holger Strömberg uskoi kuolemaansa asti Holmströmin olleen syytön. Holger Strömberg lausui myöhemmin omassa kirjeessään seuraavasti: En voi olla huomauttamatta, että Kyllikki Saaren Elli Immon, Tulilahden ja Buudumi-järven jutut osoittavat paljon yhtäläisyyksiä. Kylkkisaari oli jopa haudattu ja näreet aseteltu haudan päälle samalla tavalla kuin Tulilahdessa. Kaikissa tapauksissa motiivi on jäänyt selvittämättä ja kaikissa on käytetty puukkoa. Ydinkysymys on se, että olisiko Arka ja Estonen ruunar muuttunut yhdessä yössä pelokkaasta pikkuhousu fetisististä hirvittävän raaksi pitkäkestoista väkivaltaa käyttäväksi murhaajaksi. Ruunar oli hänet tavanneen toimittaja Enska Kallion mukaan persoonaltaan kiltti ja ujo, mutta myös masentunut ja yksinäinen. Ruunar oli reppana, joka tehtäili omaisuusrikoksia ja tirkisteli naisia. Väkivaltarikoksista häntä ei koskaan ollut tuomittu rikosrekisterin perusteella. Keväällä 1961, jolloin Holmström oli ollut telkien takana jo puolitoista vuotta, löydettiin varkauden läheltä naisten alusvaatteita ja kaksi hattua, jotka tutkimusten mukaan oli tuotu sinne samaisena keväänä. Puolustuksen mukaan tämä puolsi Holmströmin syyttömyyttä. Alusvaatteet ja hatut ei ollut päästänyt edes väriä, joten ne ei olisi voinut olla siellä talven yli. Runar Holmström teki itsemurhan sellissään hirttäytymällä toukokuun 8. päivä 1961. Melkein kaksi vuotta Tulilahden murhien jälkeen Holmströmin asianajajan mukaan itsemurha johtui masennuksesta, joka oli johtanut kolmeen yritykseen jo aikaisemmin. Hänen suvussaan oli taipumusta mielenterveysongelmiin. Serkuilleen kirjoittamissa kirjeissään Ruunar kirjoitti, että selliin paneminen johtaa epäilemättä hänen itsemurhaan. Henveden kihlakunnan tuomari Erik Granfeltin entinen vävy Jonni Saltbakka esitti uuden näkökulman juttuun. Hänen mukaan appiukkoonsa Granfeld ei olisi tuominnut Runar Holmströmiä silloisilla näytöillä. Näin kerrottiin Alibi-lehdessä 1985. No, jos siis Ruunar Holmström oli syytön, niin kuka tai ketkä olisi voineet murhan tehdä? Asian tuskin koskaan saadaan varmuutta, mutta jos kyseessä oli Hans niin kuin Vieno epäili, täytyy apurin olla tämä aikaisemmin mainittu Antti. Eräs paikallinen Toivo oli ollut juuri ennen murhia asioimassa punkaharjulaisella kioskilla, kun kaksi saksaa puhuvaa miestä oli käyneet siellä ostamassa Tulilahden leirintäalueen kartan. Punkaharju sijaitsee noin sadan kilometrin päässä Heinävedeltä. Tämä Toivo vertasi havaintoja myöhemmin Hansin kuviin, jotka oli julkaistu lehdissä. Toinen näistä miehistä sopi ainakin tuntomerkkien perusteella Hansa Asmaniksi vaaleat hiukset ja siniset kuopissaan olevat silmät. Näiden miesten autona toimi kuplavolkkari. Toivo Suomalainen oli kiinnittänyt miehiin huomiota siksi, että omalla autollaan liikkuvien saksalaisten kohtaaminen Suomen sydänmailla 50-luvulla oli tosi harvinaista. Lehdissä tosiaan oli kuva Hansista, jossa hän poseeraa Volkswagen-merkkisen auton kylkeä vasten. Ei selviä, omistiko Hans tosiaan tällaista autoa. Myöskään Antin saksan kielen taidosta ei ole tarkkaa tietoa, kuten ei myöskään Antin tarkasta henkilöllisyydestä. On kuitenkin otettava huomioon, että punkaharjolla noin 100 kilometrin päässä heinävedeltä on saksankielinen leirintäalue. Tämä selittäisi, miksi kioskilla oli vieraillut saksaa puhuvia miehiä. Mielenkiintoisin yksityiskohta Tulilahden surmissa oli kahden alueella telttailleen rakastavaisten kuulema kahden miehen välinen keskustelu, Tämä keskustelu oli tapahtunut kaksi päivää murheen jälkeen, 30. päivä heinäkuuta. He tuli julkisuuteen tiedon kanssa vasta paljon myöhemmin, koska vuonna 1959 heidän suudettaan ei hyväksytty kummankaan vanhempien taholta. Tästä raportoitiin ensimmäisen kerran rikospostilehdessä vuonna 1993. Noin kello kolmelta yöllä Elina Haavisto ja Veikko Halonen kertoivat kuulleensa järveltä jonkinlaista meteliä ja veneen hankaiten natinaa. Pian aivan teltan läheltä kuului miesten välistä keskustelua. Se meni näin. Eikö siihen jäänyt jotain puun juurelle? Minä peitin ne. Mennäänkö tuonne? Ei mennä, voi paukkua. Etkö sinäkin ole jo saanut tarpeeksi tällä kertaa? Tulee kestämään kauan, ennen kuin niitä osataan kaivata. Ei kai poliisi näin pian. Tulilahden murhissa tapahtuneen Todistusaineiden piilottamiseen ja ruumiiden hautaamisen on joskus epäilty tapahtuneen kahden päivän aikana. Tämä viittasi ehkä enemmän paikalliseen tekijään, sillä ulkopaikkakuntalaisen olettaisiin vain poistuvan paikalta mahdollisimman nopeasti, eikä tekevän piilotustöitä usean päivän ajan. Katoamisilmoitus naisista tehtiin vasta kolmen päivän kuluttua tästä keskustelusta. Ajatelkaa miten kriipyön on teltas vaan muutaman kiveheiton päässä, näreeseen piilotetuista ruumiista. No, oliko Hans syyllinen sitten Tulilahden surmiin? Ehkä. Tuskin. Jos Vieno uskominen, niin kenties. Mutta. Tämä on tämän ensimmäisen jakson loppu. Siisti, jos kuuntelit loppuun asti. Tästä Hans Asmanin tarinasta tosiaan tulee kaksosanen. Mä julkaisen molemmat jaksot samaan aikaan, että voit kuunnella sen kakkosjakson heti tämän osan jälkeen. Tähän on hyvä lopettaa. Kiitos sulle.